Day 3. Katsokaa tuota atleettista miestä. It's not gay if the balls don't touch. Tosiaan, paitsi kuin poika haroo toisen pojan hiuksia. Täydessä yhteisymmärryksessä. Mutta väittäisin, että tässä on kyseessä tällainen kreikkalainen vapaa mies ja poika suhde. Ote on hellä kuin ummetusta sairastavalla tanssilla. Tällä juutalaisilla ei ikinä ollut pitkää tukkaa, vitsi se repii hiuksia koko ajan. Mikä sun salasana on? Niin ja sitten meillä on tullut uusia ihmisiä tänne näin. Täällä yleiskatsaus. Täältä aloitetaan niin. Fragi. Hajutrolle. Sitten tässä istuu Koffin. Ja siellä takana on ilmeisesti Pöllö. Ja tässä on mies, ylimääräinen mies aivan. Ja tästä tämä ilta lähtee. Kuhan ei yhtään enempää tapahdu tollasia homoeroottisia asioita, mikä tarkoittaa sitä, että ilta loppuu hyvin lyhyen. Sanoppa Samus vielä jotain järkevää tähän. En mä tiedä mistään mitään.